tärkeä tuntea se oma porukka. Siitä se mun mielestä kaikki niin kuin lähtee. Et sä et voi tunnistaa niitä käyttäytymisen muutoksia, jos sä et tunne sitä ihmistä, miten se käyttäytyy, minkälaisen polun hän on kulkenut, mistä taustoista hän tulee, mitä kaikkea hän on elämässään kokenut. Sitten kun sä niin kun pääset sille tasolle, että sä tunnet ja tiedät ihmiset, niin sen jälkeen sä pystyt näkemään niitä muutoksia. On ihan hirveän tärkeää, että niin kun sä tunnet omat työntekijäsi. Ja että sä tunnet omat työntekijät, niin sun tarvii keskustella niiden kanssa paljon. Ja sun tarvii kuunnella paljon, mitä niillä on sanottavaa. Et ihmisillä on ihan syystä 2 korvaa ja 1 suu. Ja sitä pitää käyttää niin mun siinä suhteessa, että enemmän pitää kuunnella, kun puhuu. Eli jos se arkijohtaminen on sillä tasolla, että esimies tietää oman tiiminsä ja tuntee oman tiiminsä ja siellä on hyvät suhteet tiimiläisten kanssa, niin silloin tämän tyyppiset asiat on myös paljon helpompi ottaa puheeksi. Eli ehkä sitä pitäisi vielä enemmän korostaa kaikessa niin kuin johtamisessa ja esimiestyössä ja kanssakäymisessä. Että me ollaan kuitenkin kaikki ihmisiä ja mitä paremmin sulla on yhteys siihen ihmiseen, sitä paremmin sä pystyt A, johtamaan ja B, myös varmistamaan, että se ihminen onnistuu siinä työssään ja C, myös auttamaan tämmöisissä erilaisissa ongelmakeisseissä, mitä saattaa aina tulla esille eri tiimeissä ja eri tilanteissa. Alkoholin käyttöön liittyvä puheeksiotto tai jaksamiseen liittyvä puheeksiotto on esimiehelle velvollisuus mun mielestä. Sen lisäksi sä voit tehdä sille henkilölle ihan valtavan palveluksen sillä, että sä autat häntä oivaltamaan, että nyt ei ole kaikki hyvin. Työnantajalla on ihan valtava merkitys siihen, että luodaan semmoinen raami sen ihmisen niin kuin työssä suoriutumiselle ja sitä kautta myös elämässä pärjäämiselle. Se on hirmu tärkeää, että työnantajat niin kuin panostaa myös tähän puoleen, että jos havaitaan henkilöllä, että he eivät niin kuin suoriudu työstään, kuten odotetaan, niin sitä täytyy tukea mahdollisimman niin kuin ennaltaehkäisevästi. On tärkeää esimiehen myös muistaa, että hänen tehtävä ei ole olla psykologi tai hänen tehtävä ei ole parantaa tämän henkilön alkoholiongelmaa. Hänen esimiehen tehtävä on herättää ihminen todellisuuteen ja välittää sitä ihmisestä, jolloin henkilölle tulee niin kuin olo, että hei, musta välitetään ja mun kannattaa ehkä tehdä tälle jutulle jotakin. Ja sitten lähtee niin kuin hakemaan siihen oikeanlaista apua. Ja siihen voi niin kuin esimies ja työnantaja se voi tukea ja ohjata oikeille reiteille. Sitten on kuitenkin tärkeää muistaa, että alkoholiriippuvuus on sairaus. Ja se ei välttämättä, tai useinkaan se ei ole henkilön niin kuin tahdonvarainen asia. Että se voi vaatia niin kuin oikeasti ihan niin kuin tämmöistä järeämpääkin hoitoa tai siihen liittyviä toimenpiteitä. Hoitojaksojahan on erityyppisiä ja riippuen ongelman vakavuudesta. Jos henkilö samaan aikaan tekee normaalisti töitä, kun suorittaa tämmöistä hoitojaksoa, niin tärkeää, että koko ajan esimies ja mahdollisesti myös työkaverit, riippuu vähän miten avoimesti siitä on siinä tiimissä tiedetty ja puhuttu, niin esimiehen kanssa on hyvin avoin dialogi ja yleensä työterveys on siinä myös mukana. Eli tietyllä lailla sovitaan stepit, sovitaan, että henkilö myös käy siellä työterveydessä ja esimiehellä on oikeus pyytää jokaisesta poissaolosta sairaslomatodistus ja toisaalta sitten niin kuin nähdään, että niin kuin yhteistyö näiden eri tahojen välillä on ihan ensiarvoisen tärkeää, jotta se työ sujuu ja jotta se henkilö samaan aikaan pystyy hoitamaan itseään kuntoon. Jos niin kuin, henkilöllä on haasteita alkoholin käytön kanssa ja se on otettu jo keskusteluun henkilön kanssa, niin yleensä siihen liittyy mun kokemuksen mukaan, kun se on mennyt sen verran pitkälle, että ne haasteet on jollakin tapaa niin kuin näkynyt. Siihen liittyy se, että siinä työn suoriutumisessa on myöskin niin kuin haasteita, niiden tavoitteiden täyttymisessä on haasteita. Niin kyllä esimiehellä on siinä ihan valtava vastuu niin kuin huolehtia se, että ne niin kuin työtehtävät ja tavoitteet saadaan niin kuin minimissään sille tasolle, mitä niin kuin kaikilta muiltakin odotetaan. Ja se vaatii taas niin kuin selkeää suunnitelmaa ja seurantaa niiden osalta. Ja se monesti tuo sitten siihen ryhtiä
siihen elämään niin kuin ylipäätäänkin. Jos sillä henkilöllä on niin kuin itsellään voimavaroja ja haluaa ottaa se asia niin kuin oikeasti hoitaakseen myös alkoholin käytön osalta, niin silloin tämmöinen niin kuin voidaan tehdä ihan kirjattu suunnitelma siitä, että miten tekemisiä lähdetään niin kuin parantamaan ja sitten sitä seurataan säännöllisin väliajoin. Sit sitä kautta tulee ikään kuin puheeksi tämä asia. Niin kuin, että siinä tulee tämä työtehtävät ja työssä suoriutuminen on niin kuin semmoinen aasinsilta siihen hyvinvointikeskusteluunkin. Esimiesten ja ylipäätään sen koko organisaation kouluttaminen ja toisaalta semmoisen niin kuin kulttuurin rakentaminen, jossa on turvallista ottaa puheeksi myös vaikeat asiat, niin se on musta ihan välttämättömyys niin kuin kaikissa yrityksissä, riippumatta, että onko tämmöisiä ongelmia vai ei. Kyllä aina joukkoon mahtuu joku, jolla on haastetta nyt vaikkapa alkoholin käytön kanssa. Ja se, että se toimintaympäristö on turvallinen, että tietyllä lailla sekä kollegat että esimies tietää, miten tämmöistä asiaa lähtee ratkaisemaan, niin me ollaan ainakin panostettu siihen tosi paljon ja ehkä just opittukin myös niistä virheistä, joissa aikoinaan ei asiaa olla otettu puheeksi. Ja jotenkin täytyy sanoa, että esimiehillä on paljon turvallisempi olo, kun ne tietää, että se on ihan ok tämän tyyppiset keskustelut käydä ja ne saa siihen tukea, koska ne tuntuu tietenkin aika vaikeilta aina alussa. Joskushan voisi olla semmoinen tilanne, missä on havaittu, että jollain henkilöllä on ongelmaa alkoholin kanssa. Ja esimies tässä tapauksessa niin voi olla itse myös painimassa osittain samantyyppisten haasteiden kanssa. Ja silloinhan tämä tilanne on vielä vaikeampi. Toisaalta se voi olla myös semmoinen tervehdyttävä prosessi, oivalluttava prosessi, koska esimiehen tehtäviin kuuluu ottaa vastuu ja lähteä viemään tätä keskustelua eteenpäin. Siinä hänen roolissaan. Ja se voi myös tietyllä lailla auttaa sitä esimiestä oivaltamaan niitä omia haasteita tässä samassa asiassa.